Moikka! Ja mä nyt teen tän 5 faktaa itsestäni videon. Ja ykkönen on, että meillä on 2 kissaa. Sitten kakkonen on, että mä asun Kajaanissa. Kolmonen on, että mä oon siis alipainoinen. En nyt muista, että paljonko mä painoin, mutta kuitenkin. Ja nelonen, mä oon 4A-luokalla. Ja vitonen on, että mun perheeseen kuuluu minä, äiti, isi, sit mun isoveli, sit mun isosisko ja sit mulla on 2 pikkuveljeä. Mutta siinä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte ja tykätkää, kommentoikaa ja tilatkaa kanava, jos seuraavat tulevat kiinnostaa. Moikka!